tykkää runoilla tai muuta, niin tää on selkeästi. Otetaan yksi vielä tämmönen, niin pääsee runoilija ihmiselle. Jees, otetaan heille vielä joku, otetaan tämmönen kriisi, niin saadaan tossa actionia. Se oli hyvä kriisi. Actioni, toinen. Ei mitään suunnilleen. Joo, voi toisiakin rimmat. Tuossa oli edellisessä, oli kivasti autettiinkin toisia. Jos tosiaan tolleen käy, että toinen huomaa, että okei, nyt se miettii ja itselle tulee mieleen, niin sit voi jatkaa sen lauseen loppuun. Hyvä. Otetaan joku kriisitilanne ihmisen elämästä. Perinnön jako. Perinnön jako. Joo. Te olette sisaruksia ja teidän perintö on jaettavaa nyt sitten. Joo, niitä on monta perintöä jaettavaa. Näinpä juttu. Niin, me ollaan sisaruksia. Sisaruksia. Minä tarvitsen rahaa, mutta en halua mitään pahaa. No, täällä sinä vaan meidän jaloissa roikut ja Tuossa turhaa voisit ottaa pitkät loikut. Loikkuja en ottaa, mutta siitä voi tulla sotaa. Sinä saat, kun sulla on se oma kota ja sinä voit. Ota. Ja minä otan sen kotan. Sinä ota hota, niin ei pakota. Ja minä muutan tänne mökkiin. Ja vaikka teillä menis kaikki tökkiin. Ottaja mökkiä. Mökissä on kota, mutta sitä minä en ota. Mökissä on myöskin takka ja sen... Ottaa tämä akka. Mutta mulla on kyllä kotta ja se on niin totta. Joo, mutta siellä voi olla kuollut rotta. No, Se voi olla totta. No, jos mä sanoin, että se on totta. Eikä se totta ole. Mutta eikä se ole mitään satua. Eli jos et usko, niin voit lähteä kiihtelemään pitkin latuja. Ei pitkin latuja. Ne on satuja. No, jos ei latuja, niin sitten loikit pitkin katuja. Ja kun loikit sitä katua, niin ei pakka kyllä katua. Niin. Sitten pikkuhiljaa ratkaistaan tämä periaate. Ei katua, se on vielä enemmän satua. Joo, mutta tämä perintö meidän täytyy nyt ratkaista ja tämä tarina tähän katkaista. Onko joku sillä lailla kartalla niin Ruotsin julkiksista? Seuraako joku uutisia?